Hei, olen Ulla-Riikka Säilä. Tässä pienessä videopätkässä kerron sinulle, mitä Löydä hyvä filosofia minulle tarkoittaa. Löydä hyvä on tuotemerkkini, jonka nimissä koulutan uuden ajan elämäntaitovalmentajia ja valmennuksellista työotetta erityyppisille ammattiryhmille. Kuten varmasti oletkin jo huomannut, syksyllä 2014 alkaa Turussa ja Seinäjoella elämäntaitovalmentajan koulutus. Tarkemman ohjelman voit ladata nettisivuiltani. Jokaisella ihmisellä on varmasti oma käsityksensä, mitä hyvä elämässä tarkoittaa. Filosofit kautta aikojen ovat pyrkineet määrittelemään hyvää elämää, mutta eivät ole päässeet yksimielisyyteen asiasta. Yhtä totuutta ei ole. Kokemus hyvästä, kun on täysin subjektiivinen ja vain ihminen itse pystyy sen omassa elämässään määrittelemään. Jokaisella on oma hyvän elämänsä toive, unelma ja päämäärä toteuttaa sitä. Valmentaja voi auttaa tässä määrittelemisessä. Ei niin, että valmentaja antaisi valmiin määritelmän, vaan niin, että valmentajan avulla ihminen itse löytää sen hyvän ja sen potentiaalisen hyvän, mikä tekee juuri hänen elämänsä mielekkääksi, onnelliseksi, tärkeäksi. Tai juuri sellaiseksi, millaisena hän oman hyvän elämänsä haluaa nähdä. Tiedostaminen on tärkeää. Valmentaja auttaa valmennettavaa tiedostamaan ne asiat, sen sisäisen viisauden ja voiman, joka on jo kaikissa meissä. Joskus näitä joutuu etsimään ja tutkimaan. Juuri tässä työssä valmentaja on oiva apu. Tiedostaminen on avain. Elämä ei aina myöskään mene omien suunnitelmien ja toiveiden mukaan, mutta valmennuksen avulla voi oppia hyväksymään myös niitä mustempiakin asioita elämässä. Löytyy myönteinen elämän pohjavire. Valmentaja ei siis ole konsultti eikä neuvonantaja. Valmentajalla ei myöskään ole kristallipalloa. Itse vertaan valmentajaa kätilöön, joka lempeästi ja kannustavasti auttaa valmennettavaa synnyttämään jotakin uutta päämäärätietoisesti. Jotakin, joka valmennettavassa jo on, mutta vielä ehkä piilossa ja sanoittamatta. Valmentajan avulla valmennuksessa oleva löytää itselleen hyvän, olipa kyseessä mikä elämänalue tahansa. Valmennus sopiikin kaikenlaisiin elämäntilanteisiin ja kaikille, joilla on tämä ainutkertainen elämä elettävänä. Kotisivuillani on lukuisia esimerkkitapauksia, joissa valmennuksesta on hyötyä. Valmentaja ei siis ole neuvonantaja eikä konsultti. Valmentaja ei myöskään ole terapeutti, vaan enemmänkin ajatusten ja tunteiden personal trainer. Mikäli ihmisen mieli on rikki, hän menee terapeutille tai muulle ammattiauttajalle. Valmentaja on oiva apu, mikäli ihminen kaipaa sparrausta, rohkaisua, kannustusta, uusien näkökantojen, tunteiden ja ajatusten löytämistä. Valmentaja auttaa valmennettavaa oivaltamaan. Useimmiten se kuuluisa lamppu syttyy valmennustilanteessa. Tutustu Löydä hyvä elämäntaitovalmentajan koulutusohjelmaan. Koulutuksessa saat monenlaisten valmennustaitojen lisäksi perustietoa mindfulnessista eli tietoisesta läsnäolosta sekä NLPstä. NLP-päivä auttaa sinua tulevana valmentajana tai omassa työyhteisössäsi tai lähipiirissäsi ymmärtämään ihmisten erilaisuutta. Mindfulness puolestaan auttaa löytämään mielenrauhaa oman olemiseesi ja tekemiseesi. Perustiedon avulla voit myös tehdä pieniä harjoituksia valmennettavan ja oman lähipiirisi kanssa. Valmennuksen ydin on kognitiivinen kolmio, ajatus, tunne, toiminta. Kun joku asia näistä muuttuu, voi koko elämä muuttua. Hyvään, parempaan, myönteiseen suuntaan. Lisää oppia valmennuksen metodeista, harjoitteista, oikeista kysymyksistä, mielikuvien käytöstä ja taustatieteistä saat aloittamalla koulutuksen syyskuussa. Mikäli haluat kysyä jotakin asiaa, ota yhteyttä. Vastaan mielelläni.
Tervetuloa Löydä hyvä koulutukseen.